Ilmatieteen laitoksella on vuosikymmenten ajan kehitetty laskennallisia malleja aurinkokunnan kappaleiden plasmaympäristöjen tutkimiseen. Näiden simulaatioiden dataa on nyt vapaasti saatavilla. Maapallon magneettikehää simuloidaan magnetohydrodynaamisella Gumix-mallilla. Sen laskenta-alue ulottuu kymmenien maansäteiden päähän planeetastamme. Gumixin avulla voi nähdä, kuinka aurinkotuuli muovaa maan magneettikenttää ja heiluttelee sen muodostamaa magneettikehäämme. Gumixiin sisältyy myös ionikehän malli, joka näyttää esimerkiksi sähkönjohtavuuden. Auringon valaisema alue näkyy tässä keltaisena ja yöpuolen revontulialue punertavana. Heikosti magnetoituneiden tai kokonaan magnetoitumattomien kappaleiden ympäristöjen simuloimiseen soveltuu paremmin hybridimalli. Sen avulla pystytään seuraamaan eri ionilajien liikkeitä ja vuorovaikutusta, esimerkiksi tässä kuvassa happi-ionien pakoa Venuksesta. Hybridimallin avulla on simuloitu monia eri planeettoja, kuita ja jopa komeettoja. Tässä Merkurius. Molempien avaruussimulaatioiden tuloksia on vapaasti saatavilla Hybrid Web Archive-palvelussa. Nettiselaimessa toimiva käyttöliittymä tekee simulaatiotuloksista kuvia valitsemillasi parametreilla, ja voit myös ladata numeerista dataa tekstitiedosto. Jos haluat analysoida dataa MATLABilla, käytettävissäsi on myös erityinen M-funktiopaketti. Funktiot ovat ladattavissa GitHubista tililtä fmihpc kautta impextools. Lataa koko paketti ja tallenna sen sisältämä MATLAB-kansio koneellesi haluamaasi paikkaan. Huomaa, että funktiot tarvitsevat toisiaan toimijakseen. Lisää funktiot sisältävä kansio MATLABin hakupolkuun. Kansiossa on 5 esimerkkiskriptiä. Niihin tutustuminen on helpoin tapa päästä alkuun. Suoritetaan näytteeksi esimerkki 1. Suoritus kestää hetken, koska ohjelma hakee nyt dataa Ilmatieteen laitoksen palvelimelta. Tämä esimerkki tuotti 2 kuvaa magneettikentän voimakkuudesta ja protonien virtausnopeudesta Marsin lähiavaruudessa. Seuraavaksi voit ryhtyä tutkimaan ja muuttelemaan esimerkkien koodia, jonka runsas kommentointi toimii funktiopaketin käyttöohjeena. Piirretään seuraavaksi muutama magneettikenttäviiva maapallon ympäristössä käyttämättä esimerkkiskriptejä. Ensin on valittava sopiva simulaatioajo. Se käy havainnollisimmin IMPEX-portaalissa. Maan magneettikehän simulaatiot löytyvät tietokannasta FMI Gumix. Simulaatioajoja on iso valikoima. Kun niistä valitsee jonkin, alempana olevaan laatikkoon ilmestyy tietoa ajon parametreista. Esimerkiksi syötteenä käytetty aurinkotuulen magneettikenttä sekä aurinkotuulen tiheys, nopeus ja lämpötila. Kun mieleinen ajo on löytynyt, valittavana on vielä 2 tulostiedostotyyppiä. Niistä ensimmäinen sisältää plasman tiedot ja toinen magneettikentän. Kun haluamme piirtää kenttäviivoja, valitsemme tietysti magneettikentän. Alla olevasta tietolaatikosta löytyy nyt Resource ID, jonka avulla ajon tulokset voi hakea. Mutta nyt tarkkana. Niitä on 2 tyyppiä. Input Resource ID yksilöi simulaatioajon, mutta ei kelpaa sen tulosten hakemiseen. Siihen tarvitaan Resource ID, joka sisältää sanat Numerical Output. Kopioidaan tämä merkkijono ja palataan MATLABiin. Tallennetaan Resource ID sopivaan muuttujaan MATLABissa. Koska simulaatio on SI-yksiköissä, kerrotaan MATLABille maan säde metreinä. Sitten valitaan pisteet, joista alkaen kenttäviivat piirretään.
Otetaan vaikka 10 pistettä tasavälein maapallon yöpuolelta x-akselilta. Y- ja z-koordinaateiksi tehdään nollavektorit. Koordinaateista on muodostettava matriisi, jossa kunkin pisteen tiedot ovat omalla rivillään. Tuloksena on siis n kertaa 3 matriisi, eli tässä tapauksessa 10 kertaa 3 matriisi. Tämä matriisi lähetetään palvelimelle makeCoordinateVotable-funktiolla. Funktio palauttaa nettiosoitteen tekemänsä Votable-muotoiseen tiedostoon. Kenttäviivat pyydetään palvelimelta funktiolla getFieldLine. Sen parametreiksi annetaan resurssi ID, äsken saatu nettiosoite alkupisteet sisältävään tiedostoon ja nimi tiedostolle, johon haluat funktion tallentavan saamansa vastauksen omalle koneellesi. Lisäksi voi antaa ylimääräisiä ohjeita, esimerkiksi parametripari Direction Forward ohjeistaa, että kenttäviivoja lasketaan alkupisteistä vain magneettikentän suunnassa eteenpäin. Kun komento on suoritettu, työhakemistosi on tallentunut Votable-muotoinen tiedosto. Sen voi lukea MATLAB-muuttujaksi VOTREAD-funktiolla. Tuloksena on struct-muotoinen muuttuja, jonka sisältö näkyy tässä. Kenttäviivat voi piirtää vaikkapa MATLABin plot3-funktion avulla. Koordinaattien lukuarvot ovat metreissä, joten ne kannattaa piirrettäessä skaalata maapallon säteellä. Lisätään kuvaan vielä maapallo MATLABin sphere-funktiota hyväksi käyttäen ja määrätään akseleiden skaala samaksi. Kenttäviivat ovat pyöreämuotoisia, koska valitsemassamme simulaatioajossa aurinkotuulen magneettikenttä oli pohjoissuuntainen. Mitkään kenttäviivat eivät ulotu maapallolle asti, koska magneettikehän sisin osa puuttuu simulaatiosta. Nämä kenttäviivat puolestaan loppuvat kesken, koska ne ovat pitempiä kuin getFieldLine-metodin oletusarvoinen enimmäispituus kenttäviivoille. Tuota enimmäispituutta voi muuttaa funktion ylimääräisillä parametreilla. Jatka tutustumismatkaasi avaruussimulaatioihin näissä nettiosoitteissa.